Estonia. Silja Europa, Estonia. Estonia, this is Silja Europe replying on channel 16. Silja Europa. Estonia, this is Silja Europe on channel 16. Silja Europa, Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, Mayday. Silja Europa, Estonia. Estonia, Silja Europa, are you calling Mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on siellä? Silja Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europe. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linein apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa sun position? Siis meillä meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä Okei, selvä, ryhdytään toimiin. Silja Europa, Mariella. Jo, Europa, Mariella här var Europa, 16. Jo, hördu, fick du klart för dig deras position? Är det de som är här till babord om oss? Nej, jag fick ingen position av dem, men de måste nog vara här i närheten. De har 20-30 graders styrbordsslagsida och blackout. Ja, jag tror att de som är på våran babordsida här ungefär en 45 grader kanske. Okej, joo. Jag pyrrän Sheppan just. Silja Europa, Estonia. No, Estonia, Silja Europa. Oletteko tulossa apun? Joo, kyllä. Voitteko sanoa ihan, onko teillä mitään paikkaa tarkkaan? Mä en osaa sanoa, koska meillä on blackout tässä. Joo, te näette meidät kyllä vai? Kuulen kyllä, joo. Okei, me ruvetaan selvittämään teidän paikkaa nyt tässä pieni hetki. Joo, selvä, että me tullaan apuun totta kai, mutta meidän täytyy nyt määritellä teidän paikka. Helsinki Radio, kanal 16. Helsinki. Mariella, Silja Europa. Jo, här var Mariella. Jo, har du fått någon synkontakt till Estonia alltså? Nej. Måste börja försöka hitta den någonstans. Då är det lite svårt att säga då när det inte har någon position. Silja Europa, Estonia. Jo, Estonia ja Silja Europa. Mä sanon sulle paikan nyt. Joo, anna tulla. 59 latituutia, pieni hetki. 22 astetta. Okei, 22 astetta. Selvä, lähdetään sinne. Elikkä siis 59 latituutia ja 22 minuuttia. 59, 22 minuuttia longituudi. 21.40 idästä. 21.40 itäistä, okei. Todella pahalta näyttää se nyt tässä kyllä. Joo, ja pahalta näyttää, me ollaan tulossa, ja se oli 21.40. Tien päässä sä olet? 48, okei. Estonia. Europa, Mariella. Ja, Mariella här i Europa. Jo, hördu, vi borde ha ungefär 9 mil vi nu här till Estonia, så att vi har svängt redan på väg dit. Aha, okej, då vi kommer efter då. Silja Europa, Annette på 16. Ja, här är Silja Europa. Ja, hejsan, det var Annette här vid närheten av Finska Lejon och hörde nödtrafiken här. Nu är det vid närheten där någon ställe. Nej, hördu, jag har inte riktigt fått reda på ännu, men att vi tittar. Jag såg något ljus här mellan Bokskär och Finska Lejon när jag passerade just för en halvtimme sedan, men kanske det inte är den. Ja, vi måste ta lite reda på. Okej, jag lyssnar. Europa. Northbound vessel 4.3 miles south of Lighthouse Lötjan. Finnish Coast Guard Channel 16. Joo, se ei ole. Silja Europa, Finjet.
Silja Europa, Finjet. Ja, här är Silja Europa. Ska vi ta 69? Ja. Hör du mig? Silja Europa, Finjet. Silja Europa, Finjet på kanal 16. Ja, här är vi på 16. Och det vilken kanal ska vi ta? Ska ta 6. 6, ja. Estonia, Silja Europa. Finhansa, Finn Merchant. Eikö Finjet, Finn Merchant? Silja Eurooppa Marjella, 16. Marjalla tässä Eurooppa. Huomenta. Me saatiin yhteys Helsinki Radio ennen teillä. Ei mulle koneelta oikein mennä saada. Joo, kuule me oltiin kanssa yhteydessä ja sieltä meni Helsinki Radioon sitten viesti. Et mä ajattelin, että pitääkö lähettää DSC, mutta se nyt meni perille, että se on ilmeisesti turha ruveta releoimaan eteenpäin mitään. No niin, mekin ajateltiin, että Helsinki Radio tietää sitten nyt, että me ajetaan nyt sinne päin ja kytetään mitä tapahtuu. Joo, sama tässä ja mä kuuntelen 2182, että ne tulee sinne, ne yrittää 16 ja 2182 sitten yhteyksiä Helsinki Radiosta varmaankin. No mä yritin huutaa silloin teidät, mä kuulin muuten mitään muuta. Joo, siellä oli jostain syystä ei mennyt perille se, että, mutta sinne nyt on mennyt tieto joka tapauksessa, niin se homma lähtee käyntiin, että mehän nyt päivystetään DSCtä tässä, että jos se menee HF:lle sitten, en tiedä. Sieltä tulee kyllä tietoa. Joo, no meillä on kaikki päivystyksessä kanssa. Okei, kuunnellaan. Kuunnellaan. Silja Eurooppa, Helsinki Radio. Helsinki Radio, tässä Silja Eurooppa 16. Joo, oliko se 2148 Iistiin se paikka? Joo, semmoisen paikan Estonia ilmoitti. No kun tässä on koko yön ollut, niin nämä 16, täällä on jollain kantoaalto päällä tässä ja täällä ei kyllä paljon mitään. Kyllä mä nyt kuulen sinut kyllä hyvin. Okei, no se on hyvä ja me ollaan tosiaan menossa sinne päin nyt itse kanssa ja Marjella myöskin. Okei, mä teen sen panpanin tosta ja huutelen ulospäin, niin kuunnellaan. Okei, selvä kiitos. 16. Okei. Isabella Silja Symfoni. Ja, här är Isabella. 16. Exxon. Meidän Helsinki Radio, meripelastuskeskus Turku 16. Meidän meripelastuskeskus Turku Radio vastaan. Joo, ja meidän meripelastuskeskus Turku. Laitatko meidän rileen sanoman liikkeelle tästä Estonian tapauksesta? Kyllä joo, mä oon just tekemässä. Sehän on tää nyt sitten virolainen Eko Sierra Tango Eko. Eko Sierra Tango Eko just. Okei, Silja Europa, Silja Symfoni. Okej, 6. Mariella, Silja Europa. Ja, Mariella. Jo, hej. Ser du Estonia? Nej, men jag ser röd raket nu. Ja, det är väl någon blås eller någonting. Vi ser den på vår styrbordssida. Okej, vi stävar ditåt. Jag har en eko på radarn på 5 mil ungefär nästan rätt syd från mig. Okej. Det är där raketen är så vi har 5 mil kvar. Saken är klar. Pan, all stations. Pan, all stations, Helsinki Radio calling. Pan, following, Mayday, 27th of September at 2324 GMT on 2182 from passenger ship Estonia Echo Sierra Tango Echo in position 5922 north 2148 east. Stop. East 20 to 30 degrees. All ships in vicinity keep sharp lookout and inform Finnish Coast Guard on channel 16. Pan Helsinki Radio.
Silja Symphony, Silja Europa. Ja, här är vi. Ja, det är väl inte så mycket annat än vi startar strålkastaren när jag försöker titta. Okej, vi startar och söker. Vad håller ni för fart just nu? Vår fart är 10 knop. Okej, vi går ner på samma då så vi inte håller på att köra för nära varandra. Kanske ni skulle söka er på vår babosida och gå där bredvid så att vi skulle få ett bredare område här. Vi söker oss sakta om er och sen kommer upp på er baborsida, ja. Bra. Silja Europa, Finn Merchant. Mersu, Silja Europa. Joo, me ollaan 18 mailia itään. Meillä kestää tunti 45 minuuttia. Joo, me ei oikein tiedetä tilannetta. Täällä ei näy tällä hetkellä mitään. Että kyllä kai se paras on tulla varmuuden vuoksi tänne päin. Okei, tullaan sinne päin. Ei mitään muuta mahdollisuutta kuin ruveta haravoimaan tätä aluetta. All right, käännytään. Finn Merchant, Antares. Antares, Finn Merchant. 10. Mayday, Silja Europa. Kuka kutsui Silja Europa? Mariella. Joo, hej. Hej, hördu. Vi såg något blinkande ljus här nu lite på vår babordsida. Här är massor med ljus på vår blinkar. Aha, okej, vi kommer ditåt. Meddelande till alla fartyg. Mariella har sett massor med ljus på alldeles nära dem på babordssida från Damset. Finjet kvitterar. Finjet kvitterar. Mayday, Isabella kvitterar. Isabella, okej. Symfoni ditåt. Symfoni, okej. Vi får väl börja söka oss alla ditåt och titta vad är läget. Mayday, Silja Europa, Mariella. Ja, Silja Europa. Hörde vi saktar ner nu här. Mariella saktar ner. Ni sa någonting, jag uppfattar inte vad du sa. Att det är riktigt nära nu här. Det är precis fullt med ljus. Det verkar precis som det är en massa livbojar och boys ljus här runt sig kring. Kanske båtar. De är i sjön. Med det är alla fartyg nära Estonia. Det är Mariella som har uppfattat mycket ljus i sjön och det finns väl en möjlighet att där finns människor och att den skulle ha sjunkit. Kvitterensymfoni. Ja, med det är positionen, Mariellas position är 59,23 och latitud nord 59,23 och longitud 21,42 ost. Så alla fartyg bör komma närmare sakta. Isabella kvitterar. Mayday, Silja Europa, Mariella. Mayday, Mariella, Silja Europa. Nu ser vi reflexer och här i vattnet lite framför oss. Jaha, okej. Ser ut som såna i alla fall. Tack, det är klart. Men ni ser inte själva Estonia någonstans? Nej, det finns inga ekon här alls, vad vi kan se. Okei. Jotka on tuossa jutellut keskenään nyt tämän Estonian tapauksessa. Tässä olisi Mastera. Kuuletteko? Mastera kutsuu noivoja, ketkä juttelee tästä Estonian tapauksesta. Mayday, Mastera, Finn Merchant. Silja Europa johtaa liikennettä. Mayday, Mariella, Silja Europa. Joo. Ja, har du något nytt att berätta? Nej, bara. Mariella, Silja Europa. Jo, här är Mariella. Ja, hörde, jag hörde ingenting vad du sa. Vi ser bara nu och lite reflexer har sett. Okej, vi kommer sakta närmare då. Ni ser ingen båt i alla fall? Nej, någon båt finns inte här. Nej, okej. Silja Europa, Mastera. Joo, täällä Silja Europa. Silja Europa, kuuletko Mastera? Mastera, Silja Europa. Silja Europa, Mastera, kanava 16. Mastera, Silja Europa. Mayday, Silja Europa. Mariella. Joo, Mariella, Silja Europa. Mastera, Nesteen tankkilaivan Mastera. Vi har stoppat här vi nu och vi är riktigt nära vi nu. Det är bara sånt som finns i sjön, att ni ser inte Estonia. Vi ser ingenting av Estonia, bara sånt som är i sjön. Okej.
Där är en eko där nära den här separationområdet. Kan det vara så långt? Nej, det tror jag inte, för att vi har ljus i sjön nu här och vi såg ju en nödraket och det var lite Ja, det stämmer. Hur bedömer du läget? Tror du kan lägga någon båtar ner? Mayday till Europa, Mariella. Ja, Mariella, Europa. Vi gör som så nu att vi släpper blåser upp ett par flottar och släpper iväg och ser, jag menar, ifall det finns någon som lyckas få tag i här. Ja, det är väl enda möjligheten. Jag bedömer nog att vädret är så hårt. Jo, jag gör samma bedömning jag går. Ja, det är bra. Meripelastuskeskus Silja Europa täällä. Silja Europa, meripelastuskeskus. Joo, mä ajattelin, että varmaan kuuntelette tätä liikennettä vai? Kyllä koko ajan. Joo, ei täällä on aika kova ilma ja niin Mariellahan on nyt havainnut siellä jotain vedessä, mutta ei ihmisiä, ei ole tullut raporttia, mutta jotain irtonaista tavaraa ja valoja. Mutta kyllä siellä jotain ihmisiäkin on, koska siinä näkyy aina välillä jotain punaisia raketteja. Selvä. Ja mitä yhteyttä te ette Estoniaan saanut enää se ensimmäisen kontaktin jälkeen? Ei minkään näköistä. Selvä. Jatketaan. Paljonko teillä on etä siihen ensimmäiseen paikkaan, mikä ne antoi? No Mariella on just sillä ja hetkinen sitä ensimmäistä paikkaa. Mutta Mariella on just siinä paikassa, missä nyt on näkynyt irtonaisia esineitä ja me ollaan hyvin lähellä siinä. No selvä. Meiltä on tulossa helikopteri Turusta lähtee sinne tulemaan ja on sovittu näin, että sitten tuovat teidän kannelle, pistäkää kansi valmiiksi helikopteria varten. Ja sitten Ruotsista tulee 2 kopteria. Joo, asia selvä. Me pannaan meidän helikopteri kansi valmiiksi. Annatko yhteyden vielä sille Marialle, että ne laittaisi kans platan valmiiksi? Joo, mä sanon. Selvä. Hei. Mariella, Silja Europa. Jo, här svarar Mariella. Jag hörde då diskussionen. De ville att ni ska sätta helikopterdäcket färdigt också. Okej, vi ska laga helikopterdäcket färdigt. Ifall det blir någonting så att de kan lyfta dit sen då, eller vart som nu är lämpligast. Så samma gäller väl Symfoni också om du lyssnar. Okej. Vi kvitterar gör i ordning helikopterdäcket på Symfoni. Okej. Silja Europa, Isabella. Ska också klargöra våra helikopterdäck. Jo, jag tror det är rätt. Jo, Silja Europa är Finja. Vi har helikopteret klart också. Fina man. Meripelastuskeskus Silja Europa. Mayday, Silja Europa, meripelastuskeskus. Joo, se kyllä näin tässä kaikesta päätellen vaikuttaa siltä, niin kuin se olisi joko kaatunut tai uponnut se Estonia, koska täällä on vaan tavaraa meressä ja mitään kaikuja ei kukaan ole nähnyt meistä vielä. Ja me ollaan nyt tässä paikalla ja varmasti helikopterista näkyy hyvin. Täällä paistaa kuukin välillä paikotella ja tuuli on 25 metriä vähän alle sekunnissa. Joo, Mayday, tässä meripelastuskeskus. Onko sieltä Mariella tai ootteko te nähnyt siellä yhtään ihmisiä vielä toistaiseksi tai pelastuslottuja? Meidän ei ole yhtään pelastuslauttoja nähty, mutta Mariella ilmoitti just, että hän laukaisee omia lauttojansa pari. Ja Mayday, tässä meripelastuskeskus. Selvä, anna tänne raportti, että alkaa tulla jotain konkreettisempaa sullekin tietoiselta. Ensimmäinen kopteri Ruotsista lienee siellä noin 10 minuutin kuluttua paikalle. Hyvä, kiitos. Ja sen jälkeen tulee aaltoinen. Melko pian perään, niin 2 kopteria lisää. Siellä on 3 kopteria sitten hetken päästä kaiken kaikkiaan. Selvä. Mayday, Silja Europa, Mariella. Ja, Mariella Europa. Jo, hörde du, vi har försatt några flottar vi nu här och vi har ser människor i vattnet här. Vi såg åtminstone 4 som låg och flöt runt ett ljus här precis just. Aha, okej. Helikopterna är här ungefär om 10 minuter först. Okej, men hur bedömer du? Risken är ju den nu när vi ligger så att säga här inne i här att vi kör över en massa människor, att borde vi kanske gå på sidan om? Ja, eller åtminstone ligga stilla och gå med vinden. Ja, det gör vi ju nu. Vi ligger precis stilla här och driver. Och nu ser jag ett bälte för oss. Ja, jag vet inte. Det är väl svårt att säga vart man skulle köra i så fall. Så att nu tror jag att det är lika bra att du är där i händelsens mitt och driver iväg bara. Okej, och vi har förberett oss här till att ta emot människor vi nu här. Vi har hela konferensavdelningen förberedd. Ja, det är bra. Okej. Mayday, Meripelastuskeskus Silja Europa.
Mayday, Silja Eurooppa. Joo, nyt Mariella on nähnyt ihmisiä siellä meressäkin jo. Selvä. Ei muuta kuin lauttoja alas ja... Joo, lauttoja on pantu alas ja me ollaan nyt sitten tässä odotellaan, että kaikki laivat on valmiina ottamaan, jos tulee jotain ihmisiä merestä. Selvä, jatketaan. Näin teemme. Mayday, Silja Sinfoni, Silja Europa. Mayday, ja här är vi på Mariella. Jaha, joo, här är Europa, hej. Det är precis fullt med folk i havet här runt oss nu, här runt ytan, och en liten full med vatten med en människa i, ser vi. Aha, okej. Och vi lägger ut flottar så mycket vi hinner vi här. Okej, bra. Är de liksom på under vinden av er, från er sätt? Ja. Okej. Vi har stoppat nu här och stoppat propellrarna här, så att vi ligger och driver med sidan mot vinden. Vi. Okej. Silja Sinfoni, Silja Europa. Ja, Europa är vi. Ja, du hörde vad Mariella sa. Jo, vi håller på att aktivera lite grupper och så här. Vi smyger oss ner efter er här, va, så det inte blir alla precis i vägen för varandra. Ja, precis. Kanske det skulle vara bättre om ni skulle söka mera under vinden och liksom gå på andra sidan av Mariella, för det är ju dit som de räcker i alla fall. Okej, vi håller lite babel. Om vi ser henne där framme så kör vi ner och girar runt och försöker komma upp sen där. Va? Ja, just. Mayday, Meripelastuskeskus, Silja Europa. Mayday, Silja Eurooppa, meripelastus. Joo, Mariella just ilmoitti, että siellä on ihan täys ihmisiä meressä joka puolella ja pelastusvene ainakin yksi, joka on täynnä vettä, missä oli vain yksi ihminen. Ja he pistää koko ajan lauttoja lisää sinne veteen. Joo, tämä selvä. Meidän helikopteri ottaa just yhteyttä tossa. Okei. Ja Mariellan paikka tällä hetkellä on 59,23, leveys ja pituus 21,42. Toistatko paikan vielä? Mariellan paikka 59 astetta 23 pohjoista ja 21,42 oli longitude. Selvä. Annetaan tää helikopterille. Helikopteri lähtee sinne päin ja otetaan teidän kannelle ensin. Väkeä evakuoidaan. Okei, meillä on 5 mailia siihen vielä. Selvä. No, katsotaan sillä paikan päällä, te olette johtaja. Joo, ne voi ottaa ihan minkä laivan tahansa, kaikkien helikopterikannat on valmiina. Selvä. Mayday, Silja Europa, Isabella. Isabella Europa. Jo, hörde vart vill du vi ska gå? Ska vi fortsätta så här eller ska vi ta någon annan plats? Varifrån var är du? Vi är på din styrbordssida. Jaha, okej, jo. Nej, jag tror att det är lika bra om du håller dig på den sidan och kommer då närmare hit mot, eller kanske du skulle köra runt Mariella liksom dit på andra sidan. Där kommer ju någon brott från österifrån. All right, ja. Men var försiktig om där är någonting i sjön. Får vi ta det försiktigt. Nej, det är Isabella Europa. Ja, här är Isabella. Ja, det är ju så att helikoptrarna är på kommande och vi har nog bedömt läget som så att det inte, vi kan inte lägga ut båtar, att vi är beredda att ta emot bara folk då. All right, ja. Mayday, Finjet, Silja Europa. Silja Europa här, Finjet. Marius, var är ni? Hörde, vi har nu det här, vi har 8,5 mil kvar till Mariella. Ni kommer från ost? Vi kommer från ost, vi är rätt ost, jo. Ja, det är bra, ni kommer från bra position, men sen när ni kommer närmare Mariella så ni kan ju styra ungefär lite norr om Mariella, men var försiktig och titta i sjön. Jo, så vi gör det för vi det här, vi tänkte att flottarna driver ju hitåt, så därför har vi tagit kurs mera norrut. Ja, precis, bra. Okej, hej. Mayday, Finjet, Silja Europa. Jo, Mayday, Silja Europa, Finjet. Ja, det har ju varit flera sådana röda raketer där och sen flottor, så det är möjligt att de är ganska nära framför er så småningom. Jo, vi har sett, så vi håller nog sharp lookout här. Bra. Hej. Mayday, Silja Europa, Mariella. Mayday, Silja Europa, Mariella. Ja, Mariella, Silja Europa.
Vi är klara att ta emot helikopter om det behövs. Okei, bra. Ensin tuli hätäsanoma ja sitten mähän olin hytissä lepäämässä, että mut herätettiin ja mä tulin sitten ylös. Ja sitten kun mä olin tullut ylös, niin me käännettiin sitten heti sitä paikkaa kohti. No ensiksi me katsottiin, että missä se paikka oli, jonka Estonia ilmoitti ja katsottiin, että näkyykö sitä tutkassa. Ja nähtiinkin se ensiksi, mutta sitten se melkein heti häipyi, että me vaan lähdettiin sitä kohti, sitä paikkaa kohti, että ei siinä vaiheessa sitten sen kummempaa vielä. Tietysti ihmeteltiin kovasti. Ja katsottiin, että onko meidän laitteissa vika, että voi laiva hävitä noin. Estonia, Silja Eurooppaa. Marialla tuli niin tuulen alapuolelta sinne, niin he sattuu ensin siihen isoon kasaan, missä oli paljon ihmisiä ja kaiken näköistä tavaraa meressä. Että heiltä me kuultiin sitten, että nyt on, tai silloin tietysti tajuttiin, että tämä ei ole hyvä juttu. Veneitä me ei voitu ajatellakaan, että me olisi laskettu, mikä olisi ollut normaalitilanteessa, niin me oltaisiin voitu laskea omia veneitä ja ottaa ihmisiä vedestä ylös, mutta nyt se ei tullut kyllä kysymykseenkään. Että siellähän ajelehti näitä pelastuslautoja, että meillä oli sellainen ajatus, että me yritetään ajaa pelastuslautan lähelle ja meillä ei ollut muuta keinoa kuin laskea oma pelastuslautta siihen viereen, koska se me voitiin nostaa. Me ei voitu nostaa heidän lauttoja. Että ihmiset olisi sieltä hypännyt niin kuin meidän lautta ja sitten me oltaisiin saatu ne ylös, mutta siinä vaiheessa sitten ne alkoi olla jo niin jäykistyneitä, ettei se käynyt. Siinä kävi mielessä, kun tässähän oli se tilanne, että alussa kun oli paljon ihmisiä ja eläviä ihmisiä meressä, niin oli vähän helikoptereita ja sitten lopussa kun oli paljon helikoptereita, niin sitten ei ollut enää ollenkaan elossa olevia ihmisiä meressä. Näinpäinhän se oli, että hiukan myöhään ne tulee, mutta se on selvä. Kun niitä tuli Tanskasta ja Rovaniemeltä saakka, niin totta kai se ottaa oman aikansa. Paikalla olevan sään vuoksi ja pimeyden vuoksi pelastutehtävä on etsintätyötä korkeassa aallokossa erittäin vaikeaa. Veden lämpötila on 10-15 asteen luokkaa. Kaikkineen tietää, että suojattomana veden varassa oleva ihminen ei kauan selviä. Pelastustyötä jatketaan helikoptereiden ja näiden alusten voimien, jotka paikalle on hälytetty. Kaiken aikaa tehtävä on erittäin vaikea. Se on helikoptereiden pääasiassa tapahtuvaa ihmisten nostamista pintapelastajan avulla. Paitsi että on vaikea löytää näitä uhreja, se myöskin vie paljon aikaa, koska vain 2 ihmistä kerrallaan voidaan vinssata kopteria.